puolta hengi keränneet Inosmo Einolakin, joista missä pölytteitä dokumentista. Se on Väinö Seppälä ja Väitki Tiimu. Sarja nyt taas tuntaan Yeah.
Saare Luoto sitten erä kuudentena. Se on kolme kauppa. Ja ne... Muuttaa meitä meitään!
apilainen pois. Siinä on Väätäsen Jussi tilalla ja nyt eli menee. Noin. Pitäis vaan. Thank you.
kurkukko. Vai joku muu? Kuka? Igor lähtee taas. Hyvin lähtee Pasi Nurmikin. Ottaa kakkospaikan. Mennään jo kuka viimeisen kierroksen.
etupäässä jotain ja heitti pyörän ristiin rattiin. 62. Aare Luoto, Guns the Crazy, 210. Jörglundilla. Ja kaikki vielä eri semierässä. Eli eivät kohtaa ennen finaaleja. Ja näin. Thank you.
Lööpille 53. Näin on kaikki valmista. Superrockia. Semifinaali, ensimmäinen erä ja kyllä Reinoinen ilta lähtee vahvasti. Nurmi kakkos paikalle. No niin, nyt siellä tulee vittiin. Yeah.
kusisto, kunhan ajellaan. 15. Eikä mennä väärään. Niin. 183 kylttiä ja 1 reitin. 207. Tamineralainen paranee kotiin. Mennään jo. 1. Vapeen. Jörgon kärkeen. Vape on kakkospaikalle. Yeah,
Kausi huipentumaan. Lähtölähdöltä. Kovempaa taistelua. Ja ihan neljäs ikkuna sinne. Ja nyt jää kyllä. Ei kyllä ole. Sitten 184. Pasi Nurmi, Paranello-team ja 4. Oskar Selander, US Racing. Kaksi parasta mukaan päivän B-finaaliin. Vanhassa sinne ottaa yhden paikan Nurmi Selander B-finaaliin. Seuraavana vuorossa Junior Rock ja Junnojen B-finaali. Siellä yksi Teemu Maranello Team 60. Alex Eval Maranello Team. 29 on pyskönen Toivakka 22. Tuli Tikkutimo. Sande Cruises 33. Tarvikkonen Pikki Racing ja 3. Maatti Metsäoja. Pylly Racing. Nyt kyllä jäi lähdöstä niin paljon kuitenkin. Sitten tuli Tikku Timo. Ja nyt mä häisin. Tämä on B-finaali. 1-2-3 päivän finaaliin ja 4 rinnan ensimmäisen kurviin. Ja
mennään vetarin B-finaalia ja sieltä Siimi ottaa ykköspaikan ja nyt on ahtaalla sitten Hoström. Sen jälkeen mukaan Timo Heinonen ja tästä Hoström. Thank you.
6. Jäljellä ja siinäkin taistellaan sitten mestaruudesta. Tämä huipennut tälle numerolla 18 mestaruuden tavoittelija Kissen ympäri David Ray. 15 sitten se Kissen pahin kanto. Ja sitten 27 Timi ja David Ray. Ja Timo Heinonen, David Ray. 4 sitten. Mutta siitähän niitä mennään kärkeen ja näin varmasti annetaan Kissille tietä. Ja Kissen ympäri 295. Sitten tämän kauden kolmas Sebastian Hofström. Tämä kausi oli tässä vajaa kahden viikon kuluttua. Patti Queen laivalla jaetaan sitten isompia pystejä. Silloin rockirallin kauden päätösihteiden perjantai-iltana Patti irtoaa sitten laiturista.